Heippa. Nyt ollaan Pohjois-Norjassa, Uuniemessä eli Nessebyssä, Finnmarkin läänissä, Varangin vuonnon rannalla. Uuniemen puukirkko on rakennettu 1858. Pysähdyttiin tähän, koska näytti kaukaa jo kauniilta. Ja paljon en tiedä Varangin vuonon alueesta enkä Finnmarkista, paitsi että täällä puhutaan pohjoissaamea ja norjaa. Kaupassa taisin kuulla meidän kieltäkin. Seikkailu on edessä. Tuolla asui todella, todella inhottava komendantti. 1600-luvulla tämän alueen ihmisiä piinasivat noitaoikeuden käynnit. 4/5 paikallisesta joutui jollain tavalla oikeudenkäyntien kanssa tekemisiin. Ei siis ihme, että asia aiheutti paniikkia. Komendantti oli syypää. Tämä linnoitus, joka alun perin on 1300-luvulta, voi näyttää lilliputtimaisen viehättävältä nukkekodilta, mutta siellä pesivät inhottavat ihmiset, jotka halusivat kuninkaalle maita näiltä ihmisiltä, jotka todettiin syyllisiksi näihin noita vainoissa syyllisiksi. Ja ikävä kyllä moni paikallisista osasi kellua. Noita oikeuden käynneissä siis monet syytetyt joutuivat vesikokeeseen. Ja jos he olisivat hukkuneet, he olisivat olleet syyttömiä, mutta valitettavasti paikalliset osasivat kellua, eli olivat syyllisiä, eli joutuivat roviolle. Ja nyt mennään katsomaan lisää noita oikeudenkäynteihin liittyviä asioita. Takanani on Louise Bourgeois'n suunnittelema Steilneset-monumentti, joka pystytettiin tänne 2011 kunnioittamaan 1600-luvun oikeudenkäyntien, noita oikeudenkäyntien uhreja. Yli 90 ihmistä tapettiin täällä siis noita oikeudenkäyntien seurauksena. Sekä miehiä että naisia, sekä norjalaisia että saamelaisia. Finnmarkin, eli tämän valtavan alueen historia on täynnä kärsimystä. Ja tässä monumentissa on hienoa ensinnäkin se, että kunnioitetaan ylipäänsä uhreja yksilöinä, jotka menettivät henkensä satoja vuosia sitten brutaaleissa noita oikeudenkäynneissä, mutta myös se, että se sopii tietenkin tänne luontoon kerrassaan mainiosti. Tässä näkyy kalan muoto ja tällaisia vähän samantyyppisiä rakennelmia näkyy muutenkin täällä Finnmarkissa, jossa kalastus on merkittävä elinkeino ollut pitkään, ei ehkä enää, mutta siis on ollut pitkään kalan kuivatukseen, verkkoihin liittyviä asioita näkyy täällä hyvin, hyvin paljon. Tämä monumentti on sisältä myös elämys. Se on avoin koko vuoden, koko ajan. Se on elämys siksi, koska kontrasti on tietenkin ulkopuoliseen luontoon iso, mutta myös siksi, että jokaista uhria on kunnioitetaan nimellä ja tapauskertomuksilla ja myöskin siksi, että siellä on jokaiselle on myöskin lamppu ja ikkuna ja tällainen valon ja varjon tiedon ja harhaluulon, faktan ja häväistyksen kontrasti konkretisoituu tuolla sisällä. Ja ehkä itse asiassa nyt vuonna 2020 tulee myös mieleen, että onhan tämän noita oikeudenkäynteihin liittyvät asiat ovat yllättävän ajankohtaisia, koska nekin liittyvät tietoon ja faktojen vääristelyyn. Tämä tässä ei ole mikä tahansa betonimöhkäne, vaan saksalaisten bunkkeri. Saksalaiset miehittivät Norjan toisen maailmansodan aikana ja jälkiä siitä näkyy täällä Finnmarkissa yhä monella tapaa. Bunkkereita,
siis riittää. Ja vastarintaa saksalaisille täällä tehtiin kovasti. Partisaanitarinat ovat yhä eläviä tarinoita. Varangin niemimaa on kaikille, jotka ovat kiinnostuneita noidista, natseista, saamelaisista ja suomalaisista. Ja tietenkin luonnosta. Tämä tässä on Varangin vuono ja nyt ollaan Varangin niemimaalla. Ja tässä aivan lähellä on Vardö norjaksi, mutta suomeksi Vesisaari-niminen kaupunki tai kylä, jonne muutti todella paljon suomalaisia nälänhädän aikaan. Ja sen vuoksi suomen kieli näkyy ja kuuluu nimistössä, erisnimissä. Täällä on siis paljon suomalaisnimisiä ihmisiä. Ja mennään nyt sitten seuraavaan kohteeseen.